mä oon päättänyt lopettaa. Lopettaa sinne, mistä aloitinkin. Palata kotiin. Mun viimeinen konsertti, Valot sammuu, tullaan järjestämään Lahden Mäkimontussa 25.8.2018. Liput tulee lippupisteeseen tiistaina 21. päivä kello 9. Jare, aikamoisen pommi heitit keskiviikko-iltapäivän ratoksi. Sä oot kelannut tätä varmaan pitkään, miltä nyt tuntuu? No jotenkin eilen illalla mua ei enää jännittänyt, että mä oon viimeiset pari viikkoa vähän pyörinyt sängyssä. Ja eilen oli hyvä fiilis, tänään mä heräsin, oli hyvä fiilis. Että tää rupeaa olemaan nyt paketissa ja mä oon varma tästä. Se, millä mä oon niinku yrittänyt itteeni rauhoitella kanssa tämän asian niinku kanssa ja tiimoilta, on just se sama, mitä mä sanoin tuossa äskenkin, että tämähän ei lopu tänään kuitenkaan, että meillä on vielä vaikka mitä kivaa tässä tulossa ja ensi elokuuhun on vielä vähän aikaa, että katsotaan mitkä fiilikset sitten siellä Lahden Mäkimontun jälkeen on, mutta nyt se on ulkona, se tieto, ja nyt lähdetään viemään tätä loppuun. Valot sammuu elokuussa, siihen on vielä aikaa, mutta sä varmaan oot miettinyt, mitä sä teet sen jälkeen. Mä tiesin, että sitä tullaan kyselemään paljon. Ajattelin, että mä sanon vaan, että pidetään nyt fokus tässä taas, mitä on vielä lautasella. Ja no ainakin varmaan aika pitkä loma siihen perään. Ja sitten katsotaan. Mitä sitten, jos Lahden keikan jälkeen tuleekin muutaman kuukauden jälkeen taas se fiilis, että ei hemmetti, mä haluun tuonne lavoille, niin mitä se sitten? Sehän, siis toihan on totta, että lavoillehan mä aina haluun. Sehän on ainut, mikä on aina hyvää. Mutta tässä on aika paljon kaikkea, mitä mä enää jaksan. Ollut aika kauan jo. Ja kuten? No just kaikki paineet siitä, kun pitää aina onnistua, aina ylittää itsensä, tehdä parempaa, kertoa jotain uutta, tehdä uutta. Ei mulla ole mitään uutta enää. En mä olisi saanut tota Alfa Omega-albumia tehtyä, jos mä en olisi päättänyt lopettaa. Ei mulla olisi ollut mitään. Kyllä tää Cheekin tarina on raportoitu jo. Ja sitten tietty niinku... Onhan toi kaikki, mitä mun päälle on lentänyt skeidaan, niin en mä sitäkään jää kaipaamaan. En mä jää kaipaa sit niinku tärinää, mutta se on niinku selkeä, että et siellä lavalla on aina hyvä olla.